Tervetuloa Nokialle. Vapautumassa on laadukas asunto Perkiankatu 3. Yksi lämpöpistokkeellinen autopaikka sisältyy, loput vuokrattavissa 10 euroa kuukaudessa hintaan. Kulta pizzagrilli löytyy noin 350 metrin päästä. Nokian Edeni 4,4 kilometriä. K-Marketti löytyy 800 metrin päästä. Laajasta lihavalikoimastaan tunnetun supermarketin löydät noin 1,5 kilometrin päästä. Nokian keskustan laajat ja kattavat palvelut vain noin 1,8 kilometrin päässä. Bussipysäkit molempiin suuntiin vain noin 350 metriä. Taloyhtiö on vakavarainen ja 25 000 euroa plussalla. Kauniiksi remontoitu tilava kylpyhuone, josta löytyy erittäin hyvät löydyt antava sauna. Tilava makuuhuone ja kuvassa näkyy 120 sentin sänky sekä erittäin leveä yöpöytä. Julkisivuremontti on hiljattain tehty, tontti on oma, näkymät huoneistosta on sellaiset, että ei tarvitse naapureille moikkailla, vaan saa olla omassa rauhassa. Soita ja sovi oma esittelyaikasi.